Joopa joo. Perjantai-päivä ja 27. syyskuuta. Jätkät on käynyt vähän leikkimässä hiekkakasalla. Täällä on kohta täällä alakerrassa enemmän hiekkaa kuin tuolla kasassa, kun kantavat tassuissaan ja turkissaan sitä tänne. Siellä on aatonkyyvissä on vielä betonimylly. Odotellaan tässä työmiehiä saapuvaksi. Ihan minä hetkenä hyvänsä. Kello on 7:30 maita aamulla. Siinä 8 maissa ne yleensä tulloo. On se saanut vähän levitystä tämä hiekkakasa kyllä. Mutta siinäpähän touhuavat. Tänään on semmonen homman nimi tässä työmaalla, että valetaan noitten monttujen pohjat. Sitten ne saa huomiseen asti siinä kovettua. Huomenna nostetaan sitten nuo seipäät pystyyn. Ei ollut vielä työmiehien vehkeitä siinä. Autoa kuuntelin. Peniikin tuli ihmettelemään, että mitä se ukko täällä oikein höpöttelee itsestään niinkään. Höpöttelleekö se ukko itsestään täällä? Ne? Sieltähän tulikin meidän työmaapäällikkö. Auto jäi vähän kauemmaksi kuin normaalisti. Meidän on siirrettävä tuo mylly tuonne työmaalle. วันนี้ทำปูนเลยครับเทพื้นฐานกันเสร็จแล้วก็ดัดเหล็กดัดเหล็กรอแล้วก็ตัดแบบไว้โอเควันนี้ก็ขึ้นเสาใช่ใช่เฮ้ครับkoirillakin on aamupelit menossa. Nämä ne tykkää ja jaksaa leikkiä joka aamu. Vähän aikaa pelloovat, niin molemmat makkaa reporankana, kun ruppää väsyttämään. Piku ja jätkä. Minä sanon toista vaan jätkäksi, kun se on naapurin koira, niin en tiedä mikä se oikea nimi edes on, ei ole tullut ikinä kysyttyä. Myllyt on pois kyyvistä, taikka mylly. Ja autokin on varjossa parkissa, siellä rupesivat ukot nyt työn touhuun. Käydäänpäs kahtomassa mitä siellä tapahtuu. Sinne on näköjään naapurin pappakin tullut ihmettelemään, että mitä täällä oikein tapahtuu. Siellä rupesi syntymään kurra. Tika! Tää video! Tämä pappa oli ennen minulla peltonaapurina, mikä tuolla puun juurella ihmettelee, niin riisiä viljeltiin vähän niin kuin porukassa, mutta tänä päivänä se on ihan eläkeukkoja, jos sille tuli niin paljon vaivoja, että se lopetti riisin viljely. Ensimmäinen satsi tuli siinä. Ja siellähän on tuolla montun pohjalla, niin siellä on rautoa ja sitten siellä on semmoset vielä niinku tukijalat, semmoset pyöreät reijät tuolla pohjassa.
pohjassa, että se pysyy paremmin sitten perusta paikallaan. Se kolmas ukko olisi tässä nyt ollut hyvää, mutta ei nyt satu olemaan kolmatta ukkoa. Ei ollut saatavissa. Huomenna pitää kyllä saada enemmän porukkata, kun nostetaan noita seipäitä pystyyn. Peniikin tuli siihen ihmettelemään, että mikä on homman nimi. Eläpä niin ainakaan sinne kuoppaammanen nyt. Tuosta näkyy, niin tuo hiekan ja sepelin siirtokin on pikkusen erilaista kuin Suomessa. Ne tuommoiseen häkkyrään sitä tuota kuokalla vetävät ja sillä siirretään eteenpäin. Siellä on valmis satsi. Kohta näkyy paremmin, miten ne kuokkivat tuota hiekkaa tuonne, kunhan nyt... Eikö se nosti sitä vaan pystyyn? Ei se vissiin vielä valmis ollutkaan. Parempaa asentoa. Tuosta näkyy nyt se systeemi, millä tavoin ne siirtää tuota maa-aineista taikka hiekkaa ja sepeliä. Tämä on ihan joka paikassa sama systeemi. Sama systeemi, jos käsipelissä tehdään, niin noin ne vaan sitä touhuavat. Penille taisi tulla kuuma, se lähtee ehtimään vähän vihileämpiä nukkumapaikkoja. Peni! Se makasi tuossa auringossa varmaan tunnin. Kylläpä siinä kuuma tullu. Joo, pojat siellä sotkevat betonia ja me ei tänään hirveästi kerätä sitä kuvoomaan. Kuvoomaan minulla on vähän työkeikkoa tuossa välillä, mitkä on pakko hoitaa nekin. Kävin Sevenistä hakemassa vähän pikaruokaa, pinaattileipää ja pulla. Tuossa kahtelin noita tuluvatasoja, niin vesi nousoo kyllä. Nyt on 6 metriä 10 senttiä, eli vajaa 3 metriä tuluvarajaa, mutta mä en tiedä itse asiassa, en ole aikaisemmin näitä seurannut näitä metrilukemia, että mikä se tuo ilmoitettu tuluvaraja tässä on. Se tuskin on vielä, että täällä rupeaa tuluvimaan. Se voi olla joku aikaisempi varoitus, että alavilla mailla tuluvii tai alavemmilla mailla kuin myö. Voidaan käydä tänään kahtomassa, mitä tarkoittaa, kun joenpinnan taso on 6 metriä 10 senttiä. 5 metriä 85 senttiä oli tässä aikaisemmin, niin pari 3 viikkoa sitten edellinen korkeusennätys tänä vuonna. Ja nyt se on mennyt siitä yli ja näkyy olevan noususuhdanteessa koko ajan. Jos kahtoo tuota päivän käppyrätä, kahtokeepas sitä, niin se on päivässä noussut tuolla lailla tuo käppyrä ja tuota niin 7 päivä käppyrä on siinä. Siitä näkyy, miten rajua tahtia se nousoo.
tuolta 4 metristä 6,5 metriä on noussut viikossa, mutta saa nähdä mihinkä asti se sitten jatkuu tuo nousu, mutta ei meillä pitäisi olla mitään hätää, ainakaan vielä, että ruppeisi tuluvimaan. Siellähän on nyt tuolla Chiang Maissa, aikaisemmin uutisoitiin paljon Chiang Raista, mutta nyt on Chiang Maissa. Maissa paljon tuluvia, en tiedä onko ne helpottuna siellä Chiang Rain puolella. Mutta pohjoisissa siellä alueilla on paljon tuluvia nyt ja sieltä on tullut paljon videota ja kuvaa ja kaveritkin on lähettänä kuvia. Jäänä talo tuluvaa ja vettä lattialla. Mutta ei siinä mitään, se sieltä pikkuhiljaa valuu sen vesi tänne alaspäin, toivotaan että joissa riittää kapasiteettia. Nyt on vielä vähän vaikeampi arvioida sitten sitä tuluvahommaa senkin kannalta, kun ne korotti sitä tuluvavallia sen melkein 50 senttiä. Saattoi tullakin sen 50 senttiä, en ole mitään, mutta korottivat sitä, niin se täytyy nousta niin kuin entistä korkeammalla ennen kuin se tulisi tänne puolelle se vesi. Saa nähdä miten käy. Joo, evästä on napattu, pitää kohta lähteä suihkuun, mutta katsotaanpas vähän vielä, että mitä tuolla nyt tapahtuu. Siellä ainakin betonimylly pyörii. Just kun sanoin, että pyörii, niin silloin se pysähtyy. Seit leome? Seit leome? Saam lum. Aa. Siinä on paikallinen ulkokäyttöön tehty jatkoroikka. Mies on sähköalan asiantuntija. Se on kyllä sillä lailla, mä muistan, minunkin isän aikana on ollut sähköasentaja, niin se on kyllä sillä lailla, että ei ole suutarin lapsella kenkiä. Siellä olisi nyt betonia monttuloissa ja meikäläinen lähtee tästä mopolla liikenteeseen, täytyy käydä vähän hoitamassa asioita. Katsotaan sitten illalla. Arvelivat ukot, että tänään ei kerkiä tekemään täyttä päivää, mutta kyllä ne jotakin touhua. Siinä on vielä pikkusen tuossa muutamassa montussa tekemistä, eli betonia sinne. Nyt ne on laskettu sillä lailla korkoa, että kaikkien noiden betoni, mitä tuonne monttuihin on laitettu, niin pitäisi olla samalla tasolla. Ja kyllähän ne onkin, kun se on katsottu, niin siitä lähtee sitten nostelemaan noita tolppia. Sen jälkeen, kun tuo betoni on kuivannut, mutta niitä ei vielä tänään voi nostaa. Ukot varmaan pitää vähän rokuulia. Ne kyllä mietti vähän sitäkin, että jos olisi noihin rautahommiin ruvennut, että pätkimään rautoja, mutta saattaa olla tosiaan, että niille tullut työmaapäällikölle meno tänään, niin on vähän lyhkäisempi päivä, mutta aika näyttää. Minä tuun takaisin tuolta, niin nähdään mikä on tilanne. Joo, nyt ollaan liikenteessä ja oottelin tuossa CJ:n vieressä varjossa, että vaihtuu vihreä valo. Mukavampi näin. Pitäis käydä apteekissa. En oo varma, tuo apteekki on vähän auki miten milloinkin. Ja kyllä se nytkin on kiinni. Täällä on monesti Taimaassa vähän sillä lailla, että liikkeet on miten sattuu auki. Vaikka niillä on aukioloajat, niin ei ne välttämättä niiden aukioloaikojen puitteissa ole auki. Joskus se saattaa lähteä vaikka käymään tukussa omista ja se laittaa liikkeen kiinni ja sillä sipuli. Taikka sitten
Jos on hiljasta, niin saattavat laittaa liikkeen kiinni ja lähteä aikaisemmin kotiin. Se on ihan normaali käytäntö täällä. Ei siinä sen ihmeellisempää ole. Sitten etsitään vain joku toinen vastaava liike ja käydään siellä taikka käydään tonna päivänä. Näitä sattuu aika usein. Täytyy käydä katsomassa, tuolla on yksi isompi apteekki tuolla ison tien varressa. Onko se auki? Ei miettis kurvata tuonne pamokkiin. Poikastaan täältä hiilitehtaan kautta. Täällä on näitä hyppyreitä. Osa on mopolla väistettävissä täältä sivusta, mutta kaikkia ei pysty väistämään. Mentävä U-käännöksen kautta taas, kun tuota niin. Vaikka näet noita tuommosia esteitä, meillä ei pääse mopollakaan yli. Tuossa kahteli kahvitaavulla Ilta-Sanomia, niin siellä oli mahdoton uutinen, kun joku oli tehnyt moottortiellä U-käännöksen Suomessa. Täällähän on noilla moottorteilläkin, niin ihan sitä varten tehty ja U-käännöspaikko. Missä kohdalla se nyt on se apteekki, kun mölyä silmät täynnä, kun tuo kuorma-auto meni ohi. Tässähän se on. Jaa, tähän on tullut joku toinenkin kauppa tähän viereen. Eikö se on sitä? Eikä ole samaa kauppaa, on siinä seinän välissä. Siinä on kyllä erikoinen valikoima tuossa kaupassa, kun siinä on viinakauppa ja sitten on naisten noita ihohoitotuotteita, skincareja ainakin lukkoon ja sitten ihan muutamia tuommoisia ruokatarvikkeita. Riisistä öljyä ja pesuaineita. Sone drink health and alcohol. Jaha, mitenköhän ne nyt sitten tuota liittyy toisiinsa. Minä en oikein ymmärrä tuota konseptia kyllä. Tarvii ymmärtää. Ihan kaikkea. Lähdetäänpäs käymään siellä joessa, kun minuakin kiinnostaa nyt, kun on seurannut tuosta ohjelmasta niitä joenpintoja, että mikä se sitten on se oikea riskiraja, milloin se alkaa tulla tulvavallien yli tuo. Tuo, mikä tuolla näkyy tuolla ohjelmassa, niin sehän on vaan tuota semmonen suuntaa antava ja sitten sitä omaa hälytysrajaa voi siellä siirrellä mihinkä haluaa, että laittaa muistiin, että missä se on jonakin päivänä ollut. Joen pinta. Sitten täytyy käydä siellä asioilla. Meillä on tässä vielä kuitenkin puolisen tuntia aikaa, niin no niin tietenkin just punainen. Mä kyllä kierrän tuon toista kautta nyt, en viti jäädä tuohon seisomaan. Ois pitää nää kuikuilla, kun ois painaa nää kaasua vähän sen, niin vuohet päälle melkein. Ois kerennyt tuosta suoraan. Mutta mennään nyt sitten tulkkan kautta suoraan. Täälläkin on vähän jokirannassa paikat muuttunut. Siihen on valittu tuommoinen betoniluiska ja
uutta tuluvavallia, paljon entistä paksumpaa ja onhan se vesi noussut. Ihan hyvästi kyllä. Se on nyt jo tuolla toisessa mittarissa näkyy. Tasan nolla kohdalla. Elikkä tästä on vielä tuota niin metri kaksi. No kolmisen metriä vielä, niin se tullaan tämä tuluvavalli yli. Olisiko tuossa tuota niin kolmisen metriä suurin piirtein. Tuossa on 2 metriä ja 20 senttiä vielä tuota mittaria. Mittaria ja tuota niin, niin sitten vielä tuo loppupätkä tuosta, niin kyllä se suurin piirtein se 3 metriä on. Tästä pinnan tasosta tuota, että se tulee tän tuluvallin yli. Vettä on paljon. Sitä juoksutetaan nyt tuolta pohjoisesta ja virtaa mahdotonta vauhtia. Siinä on kymmenkunnan metriä vettä tällä. Voi olla vähän enemmänkin. On siinä enemmän kuin tuota. Yhdeksän metriä on noin suurin piirtein tämä pinnanvaihtelu, normaali pinnanvaihtelu tässä joessa. Mutta sitten on niitä tietenkin tilanteita, että männöö vähän niin kuin yli. Joko liian kuivaksi tai sitten, että tullaan liikaa vettä. Vettä, että ei pysy niin kuin normaalin toleransseissa. Katsotaanpas mikä se nyt on sitten tuo. Tällä hetkellä tuo pinnan korkeus, niin sitähän me pystytään vähän laskemaan, että milloin se tullaan tästä yli. Mutta sehän ei vielä, kun se tästä tullaan yli, niin sehän ei ole silloin se tulva vielä meillä, vaan se on tuossa ison tien reunassa. Tämä on ollut semmoista aluetta, että tämä tuluvii aika usein täällä. Tässä jokirannassa, mutta siinä on tuo iso tie välissä, niin sekin sitten piättelöö. Piättelöö ennen kuin se on meidän puolella. Ei tämä nyt mitenkään dramaattiselta näytä vielä täällä. Siellä tullut tiedotteita tuolla justiinsa. Joen pinnasta se jotakin sanoo, että on nousussa, mutta tuolta Pamokin puolelta, kun se kuuluu, niin kaikuu niin älyttömästi, että ei saa kyllä mitään selvää oikeastaan. Joesta se puhuu jo veen pinnasta, mutta en saanut enempää selvää. Niin tuota. Elikkä. Mä sanoin äsken, että 3 metriä kun tullaan lisää, niin se on hyvin lähellä tuota joen pintoa. Ja tuota. Tuo ohjelman mukaan tuluvaraja on tässä, tai varoitusraja, 8 metriä 90 senttiä. Ja minun laskujen mukaan se 9 metriä, niin kyllä se varmaan suurin piirtein on oikeassa tuo ohjelma. Ohjelman tuota niin kertomaan asia. Vaikka en siihen oikein uskonnakaan. 3 metriä lisää, niin se tosiaan pullahtaa tästä ylite. Tai jotakuinkin se on siellä. Mutta tietää vähän kotona kahtoa, että missä korkeuksissa liikutaan. Ja silloin se ruppaa tulemaan tästä yli, jos eivät laita hiekkasäkkiä sitten tähän katolle. Katolle, missä minä nytkin istun. Tai voiko tätä katoksi sanoa, mutta tuluvavallin reunalla voi olla parempi sanoa. Kuka siellä? Meidän vanha kaveri. Vanha kaveri Hialisko. Sinne se meni taas. Tämä on siitä harvinainen hian, se päästää hirveän lähelle. Hialisko eli watermonitori. Nyt on pojat lähdössä syömään, ne on tehnyt urakkata vähän pitempään. Niin. Malei!
Niillä on 1,5 tuntia myöhässä nyt ruokatunti. Se yksi ukko, se vanhempi ukko, niin se oppi lopputiliin. Lopputili ei tule enää. Se otti lopputili ennen kuin kerkesi töihinkään. Puu, vai? Joo, niin minähän unohdin, että ne tekee tänään 1,5 päivän nuo ukot, ne lähti kotiin jo. Mutta valuut on valmiina ja ne on kuivamassa ja huomenna nostetaan seipäitä ja tehdään rautahommia. Katsotaan, tai ainakin sitä. Katsotaan sitten, tullaanko hauskaa jatkoa. Veshana on auki. Se pian lopsahtaa tuolta, ei ole kenkiä, täällä on piikkiä. Lopsahtaa tuolta tuo pää auki, niin se on pantu huonosti tuo, näköjään tuo letkukin tuohon kiinni kuin vuoto. Mutta se on sitä myöten valmis ja siitä jatketaan huomenna sitten. Joo, sielläpä se nyt on lötköttänä työmaa tämän puoli päivää, ei ole tapahtunut oikeastaan mitään. Ukko kävi vielä mittaamassa tuossa illankuhnassa vähän korkoja ja totesi ne hyväksi. Ei siinä mitään ja tuota itse vähän kiristelin noita noita kiristimiä, niin tuota ei vuoja koko ajan. Mylly on siellä peiton sisällä ja betonia on joka montussa. Huomenna ruvetaan nostelemaan noita seipäitä pystyy. Siinä tarvii ainakin 3 ukkoa. 3 ukkoa mielellään, parempi kuin olisi 4kin, mutta katsotaan miten se työmaapäällikkö sieltä saa ukkoja tulemaan. Minä en ota nyt näistä asioista mitään vastuuta. Saa itse hoitoa, niin oppii, että miten näitä urakoita hoidellaan. Soittelu on sitten ukkoja paikalle. Sitten tuota seipäät on pystyssä. Siinä tullaan tietenkin se puuthalainen rituaali, kun ensimmäistä seivästä nostetaan ja tuota. Sen jälkeen ruvetaan sitten tekemään rauvotuksia. Rauvotuksia ja muuta muottia sitten. Mutta se jää nähtäväksi, mitenkä meidän päällikkö kokeilas kaikki ratkaisee sitten. Rautoahan meillä on, ukoista on vähän puutetta, mutta eiköhän se siitä vielä sekin. Huomenna pitää olla hakea betonia lisää ja sillä lailla. Pikkusen on nyt, sanotaanko, että kahden päivän hommat on tullut tehtyä 3 päivässä. Että pikkusen on urakka myöhässä, mutta se ei ole tämmöisissä hommissa ollenkaan paha sekkään asia. Se on hyvä, kun ei satana tänään. Sieltä tuo vähän kahteli, että tuolta tulloon, mutta ne kuoliintui ne sateet sitten tuonne Sarapuriin seuvulle ja sinne. Ja siitä pohjoiseen. Ei kuitenkaan ihan loppuriin asti tainnut mennä. Saattoi kyllä mennä, mutta vaikuttaisi, että eivät menneet. Siellä on vaimon vesiputki korjattuna. Ne kävi tuolla pajalla, kun meillä ei ole mik-hitsauslaitteita ja kun puikkoja, niin se on aika onnetonta tuommoista ohutta peltiä sillä hitsata. Mutta joo, se oli tämmönen päivä tänään ja
Tässä täytyy ruveta suunnittelemaan suihkuhommia ja vähän semmosia. Nyt kerran käydä edes suihkussa tänään lentänä vähän joka puolella. Niin. Me palaillaan huomenna asiaa uudella videolla ja ihmetellään lisää. Eipä tässä sen enempää ole tälle päivälle. Kiitoksia kaikille katselijoille ja kiitoksia kaikille kommentoijille. Ihan kommentin laadusta niin ollenkaan valittamatta. Tietenkin minäkin vastaan samalla tyylillä, mitä se kommenttikin tulloo. Se on vähän niin kuin, että mehtä vastailoo niin kuin sinne huuteloo. Mutta ei siinä mitään. Me palaillaan huomenna asiaa ja ihmetellään lisää. Huomenna on luvassa buddhalaisia seremonioita ja saikaroitten pystyyn nostoa. Katsotaan, miten se tapahtuu. Tälle päivää tässä ei ole muuta kuin, että se on moro.